Amerikan voitosta huolimatta bluesilla on ollut pieni suvantovaihe. Onko sillä mitään merkitystä vai voiko se olla jopa positiivinen asia? No joo, sanotaan, että positiivinen homma on, että ainakin herättiin siitä ruususen unesta, mitä tuossa mentiin vähän aikaa. Että voittoja tuli vähän ehkä huonommilkin peleille. Ja onhan se selvää, että pitkä juoksussa varmasti niitä tappioitakin tulee. Mutta on se aina, sanotaan, keskimääräisesti kivempi voittaa kuin hävitä. Bluesilla on ollut koko kauden paljon loukkaantumisia, niin myös tällä hetkelläkin. Ja myös ne loukkaantumiset varmasti on näkynyt viime otteluissa. No joo, sanotaan, että osa pelaajista on kuormitettu aika paljon. Että ehkä sellainen pieni väsy on ollut, mutta näin se on ollut mun mielestä koko kauden. Että meillä on enemmän tai vähemmän äijä ollut telakalla ja aina on löytynyt kuitenkin korvaajia. Että ei se mun mielestä mikään tekosyy saa olla. Tänään vastassa TPS olette voittaneet 3 aikaisempaa kohtaamista. Mitä odotat? No varmaan tulee tiukka vääntö. Alexander Salak. Salak on taistelija, joka on oppinut maalivahtivalmentaja Ylöseltä paljon kauden aikana. Ja opintia varmasti jatkuu, varsinkin kun irtokiekot putoilee liiaksi tuohon eteen. Toisessa päädyssä Bernd Brückler. Brückler on tasaisen varma suorittaja illasta toiseen. No, ehkä alkukaudesta pientä haparointia, mutta on kyllä löytänyt tasansa kevättä kohden. Erotuomareina tänään Vesa Keränen ja Tuomo Sorakangas, linjatuomareina Mika Tervo ja Veikko Viikari. Joukkueiden avauskokoonpanot ovat seuraavat. Bluesin puolustukseen Arto Laatikainen sekä Ville Lajunen, joka viime viikolla teki ensimmäisen liigan maalinsa, teki sen Lahdessa. Ville Viitaluoma, Oskar Osala, Pasi Tuominen tässä kotijoukkueen ketju. Ja Tepsiltä aloittaa Teemu Laine, Mikko Raute ja Antti Erkijuntti, ja puolustajina ovat kokeneet yhteensä yli 300 aamaottelun miehet Aki Berg ja Marko Kiprusov. Berg nostaa kiekon Brücklerin maalin ohi. Kiekko tulee Viitaluomalle ja Viitaluoma keskelle. Teemu Laine kultakypärä päässään ja joutuu siinä saman tien nurinajetuksi. Pasi Tuominen tulee tilanteeseen. Pasi Tuominen siirtyy siis HPK:sta. Hänelle tämä kesken kauden seurasta toiseen siirtyminen on tuttua puuhaa. Tämä taisi olla jo miehen uralla 4. kerta, kun hän kesken kauden siirtyy seurasta toiseen. Viitaluoma pomputtaa kiekon ja Salak pomputtaa vielä jatkossakin. Kahmaisee kiekon lopulta itselleen ja 46 sekuntia ensimmäiseen katkoon. Joo, ja Pärin ensimmäinen vaihto oli noin 19 sekuntia, eli lähtee aika rauhallisesti liikkeelle. Tämä kaksikko pelaa samalla pelinumerolla ja juuri tästä yhteydestä tämä Camilo Miettisen numeron valinta johtuu. Jesse Saarinen TPS numero 52 hakee kiekon juuri nyt ja Camilo Miettinen hänen kummipoikansa Bluesin 52. Nyt on Öhman hyvin luukulla, mutta Blues ei pysty eikä Lehtonen pysty pelaamaan kiekkoa vielä luukulle. Blues saa kuitenkin hyvän hyökkäyksen tästä käyntiin. Rajamäki rouhii nyt maalilla. Kiekon ottaa Stefan Öhman ja Öhman pelaa hyvin siihen Santeri Heiskaselle. Heiskasen laukaus kuitenkin epäonnistuu. Rajamäki ottaa kiekon, nostaa sen luukulle. Salak pomputtaa jälleen. Kiekon ottaa Mikko Lehtonen, joka vastikään vapautui armeijan leivistä. Ja Salakin torjunta jälleen. 1.40 on pelattu ja tämä ottelun alku on mennyt sinisissä merkeissä. Ja kuvan ruudussa äänetön yhtiömies Ismo Lehkonen, joka tuli tänne asiantuntijaksi, mutta ääni ei kulje. Ajatukset näyttävät kulkevan, vai onko ikä nukahtanut? Siitä en ole varma tässä tapauksessa. Jonas Järvinen ottaa kiekon, siirtää sen Kiprusoville, joka lähtee ylittämään keskialuetta. Ja TPS:llä jäällä Bluesissa viime kaudella pelannut trio Sinisalo, Hurme, Alanen. Kiekko tulee Jaakko Ulbekille. Ulbekin pysäyttää kuitenkin Kiprusov. Kiprusovin poikittaissyöttö Jonas Järviselle. Ja Järvinen siirtää reunuksen kautta Bluesin päätyyn. Siellä on Laatikainen ensimmäisenä. Kuten studiostakin sanottiin, niin joukkueiden 4. kohtaaminen tällä kaudella on käynnissä. Salak kompuroi siinä, on kompastua kiekkoon. Hiukan haparoiva on ollut Salakin alku, tai sitten se on tätä Salakin pelaamista. Siitä on aika vaikea ottaa selvää, onko se haparointia vai hänen tyyliään. Kyllä, Kölli sanokin, että tuolta alhaalta, että oli kyllä, on erikoinen tyyli kaverilla pelata. Mikael Kurki nousee ja pienestä kulmasta maalille kiekko ja tämä Salak koppaa kuitenkin räpyläänsä. Blues on aloittanut ottelun vahvasti. Kyllä on vahva ja tulee paljon päälle, että tullaan jopa maalin taakse tuonne, aika kovaa ajetaan ja haetaan taklauksia paljon ja kyllä se fyysinen Blues on nyt hereillä ja tullut takaisin.
Buffalo Sabres omalla tavallaan yhteinen tekijä näillä pelaajauralla. Nyt katsotaan mitä tekee Barry. Barry ampuu ja kiekon ottaa. Landbom kääntää luukulle. Ja saman tien Stefan Öhman lyö kiekon TPS päätyyn. TPS:n ylivoimapeli tällä kaudella, se on ollut liigan neljänneksi tehokkainta. 45 osumaa, onnistumisprosentilla 16,6. Plusin alivoima on taas liigan toiseksi parasta. Landbom, hän tuli syksyllä Tepsiin tryoutille, mutta on vakiinnuttanut paikkansa pelaavassa kokoonpanossa. Saa ylivoimaa aikaa. Barry ampuu vihaisesti, mutta ampuu kuitenkin ohi Brüglerin maalin. Ben Brügler on pelannut tällä kaudella peräti 6-0 peliä. Hän on tämän tilaston kärjessä Mika Lehdon kanssa rinnakkain. Ja Salakilla 1-0 peli tähän mennessä. Ja siinä on nollapeli, mennään alivoimalla rikki, kun Jaakko Ulbeck pääsee pystyttämään laukaus kuitenkin ohi. Minuutti 3 sekuntia vielä ottelun ensimmäistä rangaistusta jäljellä. Länsi-Auto Arena ei ole tänään täynnä. Aika hyvin täällä väkeä kuitenkin on. No jonkun verran joo. Sähän voisit kokeneena arvaajana ottaa pienen arvion, kuinka paljon on tänään. 4382. Tämän tulemme tarkistamaan. Nyt tulee Hurme viime kauden seuraansa vastaan. Hurme ampuu etunurkasta. Tämä kuitenkin Brügler peittää hyvin. 40 sekuntia TPS ylivoimaa jäljellä. Ja kiekko Sinisalolle. Sinisalo pelaa Hurmeelle takaisin. Ja TPS:n ylivoima pyörii tällä hetkellä hyvin. Sinisalo Erkin Juntille. Hurme menee maalin sivustalle. Erkin Juntti ampuu. Edessä on kuitenkin Santeri Heiskanen, jonka luistimista kiekko nousee korkeuksiin. 23 sekuntia jää vielä ylivoimaa jäljelle. Siinä ehkä Erkin Juntti lähtee puoliväkisin hakemaan tuota vetua. Nähdään, että siinä on kuitenkin Heiskanen edessä. Niin olisi kannattanut pelata vielä vaan. Hakee parempi paikka. Hurmelta joka tapauksessa erinomainen soolo aina loppuun saakka, mutta Brügler pitää etunurkan kuitenkin tiukasti kiinni. TPS ylivoimaa siis parikymmentä sekuntia vielä jäljellä. Ismo Kuoppala istuu jäähyllä. Erkin Juntti ottaa kiekon, käsi syöttö ja peli poikki. Vielä 16 sekuntia ylivoimaa peliä. Molemmilla siis viidestä viimeisestä samanlainen saldo. 2 voittoa, 3 tappiota. Ja TPS on taas ollut vaikeuksissa vieraskentillä. 6 viimeistä vieraspeliä. Kaikki tappioita. TPS on voittanut vieraissa viimeksi ennen joulua. Ja silloin pisteet lähtivät Kuopiosta. Kyllä, ja Tepsillä varmaan on osa ongelma se vieraissa pelaaminen, koska oma kaukala on niin iso, niin varsinkin täällä, niin se ero on niin valtava oikeastaan, että kyllä Tepsillä tekemistä on vieraskaukalassa. TPS ja Lukko kisailevat siis tällä hetkellä sarjataulukossa siellä luvuista 9 ja 10. Nyt Tepsi 9. TPS on pelannut kuitenkin ottelun enemmän kuin Rauman Lukko. Ja näiden joukkueiden välillä taas eroa on siinä mielessä, että Blues on pelannut 2 ottelua vähemmän kuin TPS. Ja Bluesilla kuitenkin isolla jää pinnoja enemmän, eli täysin eri sieluvuista runkosarjassa nämä joukkueet taistelevat. S-Tilves 0-1 numeroissa. Brügler pysäyttää kiekon Jaakko Ulbeckille. Ja Ulbeck pelaa eteenpäin Juha Gustafssonille. Gustafssonilta nopea avaus Mikko Lehtoselle. Gustafsson uudelleen väliin. Sallinen, Lajunen, siinä 2 nuorta Blues-pelaajaa, jotka ovat kyllä ehdottomasti tehneet vaikutuksen näissä viime aikojen otteluissa. Matti Aho tulee voimakkaasti laidalta, Lehtonen pysäyttää hänet. Aho sähisee kuitenkin kulmassa ja saa pidetyksi kiekon valkopaidoilla. Nyt pelataan siis 5-5 vastaan. Kuoppalalla 2 minuutin rangaistus. Hetki sitten 2 TPS-hyökkääjää samaan nurkkaan nurin. Kiprusov käy hakemassa kiekon omalta alueeltaan. Kiprusovin nuorempi veli Miikka siis on tällä hetkellä TPS:n pääomistaja. Mielenkiintoinen tilanne sekin, ja TPS on varmasti tulevien kausien aikana suurten muutosten edessä. Toki se muutos tuskin hirvittävän nopeasti tapahtuu. Tuskin nopeasti, mutta mä uskon, että TPS on nyt oikealla jäljellä ja Vira Hanta tässä tekee hyvää työtä siellä ja on niin kuin lähtenyt tähän kauteen tämmöisellä porukalla, niin mun mielestä oikein nöyränä liikkeelle ja työnteko mielessä. Ja Hannu Virtahan pelasi Buffalossa lähes 250 NHL-ottelua. Ja Buffalo oli se seura, joka varasi taas Petri Matikaisen aikanaan. Silloin elettiin 80-luvun puoliväliä. Matikainen pelasi Pohjois-Amerikassa, mutta NHL:ään saakka hän ei päässyt, vaikka voitti junioriliigan mestaruuden aikoinaan Pohjois-Amerikassa. Teemu Laine kiekon perään varsin verkkaisesti. Ja TPS ei saa kunnon otetta nyt kiekkoa. Bluesilla on jälleen hyvin tilanne hallinnassa. Laatikaiselle jäähy. Erkin Juntti loukkaantuu. Aika ikävän näköinen tilanne. Kyllä. On vaikea lukea, että mitä tässä Laatikaisen mielessä oikein kävi.
No joo, siinä on erikoinen tilanne, eli Laatikainen lähtee vastaan, Erki Juntti heittää kiekon toiselta puolelta ja siinä totta kai Laatikainen yrittää vielä ottaa miestä, niin tässä nähdään osuuko sitten polvi. Siinä on kyllä lonkka taklaus ehkä, osuuko sitten polvet vähän yhteen, nähdään ehkä tästä kuvakulmasta paremmin. Kiekko oli aika kaukana ja Laatikainen vaan kaukana. Vei jotenkin kyllä, loppuun. Kyllä. Mutta joka tapauksessa tulee myöhään, kiekko on jo varmaan keskialueella tuossa vaiheessa. Ajassa 6.42 jäähylle Arto. Tietysti Laatikainen heitetään näköjään pihalle. Ja Mitonen sieltä tulee. Ja... Se on paha menetys tietysti Tepsin Bluesin puolustukselle, mutta niin, en usko, että tässä mistään tahallisuudesta. Että koittaa tietysti paikata virhettään, koska huomaa, että lähti vähän hullusti vastaan ja siinä olisi päässyt kyllä Erki Juntti niin hyvään vauhtiin sitä Laatikaisen ohi. Ja Laatikaisen tämän kauden jäähyminuutit, joita on yhteensä ennen tätä ottelua 24, kertovat siitä, että tämä ei ole arkipäivää Laatikaiselle. Ei nyt tulee enemmän kuin tähän mennessä tällä kaudella yhteensä. Kyllä. Kiprus avoittaa kiekon. Miten tämä vaikuttaa sitten otteluun jatkossa, sen aika näyttää, mutta Erki Juntti ainakin tässä vaiheessa Tepsin riveistä sivuun ja Arto Laatikainen pois pelistä tämän jälkeen. Siellä vähän Laine ja Rajamäki otti yhteen äsken ja siitä nämä vihellykset johtuu. Siinä on mielenkiintoinen parivaljakko. Landbom ottaa kiekon. Gustafsson ajaa häneen kiinni. Teemu Laine ottaa kiekon, loistosyöttö luukulle ja kiekko on maalissa. Maalintekijänä Niko Mikkola, joka sorkaisee siitä Teemu Laineen syötön sisään. Kyllä Laineelta hyvää pelilukua näkee Mikkola. Ja nopea hyvä syöttö. Tässä jo huomaa, että on siellä. Pikkasen tulee ehkä jalkoihin syöttö, mutta hyvin Mikkola kaivaa kyllä kahmia tuolta harjojen välistä kiekko. Ja Tepsillä on tätä ylivoimaansa jäljellä vielä reilusti yli 4 minuuttia. Mahdollisimman huono alku tavallaan tällä kohtaa Bluesille, että on hallinnut peliä ja sitten yhteen taklaukseen ikään kuin. Niin päästetään kaveri mukaan tähän. 5 vastaan peliä Blues on hallinnut aivan selvästi tässä ottelun alussa. Tämä on Niko Mikkolalle 4. ottelu TPS-paidassa tällä kaudella ja toinen maali. Miehen uralla 420 liigaottelua, 89 liigamaalia tämän jälkeen. TPS jatkaa ylivoiman pelaamistaan. Arto Laatikaiselle siis 5. Ja seuraamme tietysti sitä, mikä on Antti Erki Juntin tilanne. Ja varmasti saamme jonkunnäköistä informaatiota asiasta jonkin ajan kuluttua. Kiekko on Lee Swetillä. 15 maalia tällä kaudella tehnyt puolustaja lyö kiekon päätyyn. Kuoppala tulee vastaan. Swet ottaa siniviivalla kiekon haltuunsa. Pelaa sen eteenpäin Markku Hurmeelle. Hurme ja Kuoppala ovat vastakkain. Ja TPS-puolustajista Halonen ottaa kiekon ja Haloselta onneton syöttö keskelle. Rajamäellä on helppo työ painaa kiekko päätyyn. Näin pääsee Blues vaihtamaan alivoimalla uudet miehet jäälle. Vielä 3.5 minuutia tätä Laatikaisen 5. jäljellä. Yleisö buuaa ja viheltää tällä hetkellä, kun TPS pääsee nyt jylläämään ylivoimaa. Teemu Laine ajaa suoraan mailaviidakkoon ja lopputulos on sen mukainen. Salakku säyttää kiekon Kiprusoville. Rangaistus on jälleen tulossa. Teemu Laine ilmeisesti. Kyllä lyö heiskasta tuossa tuon tilanteen jälkeen. Vähän turha jäähy Laineelta toisaalta. Että nyt ensin otti yhteen tuolla Rajamäen kanssa keskialueella ja antoi Rajamäelle pohkeisiin vähän mailaa tilanteen jälkeen. Ja nyt niin kuin tilanteen jälkeen Heiskaselle, niin ei tarvitsisi tässä vaiheessa tehdä tuota. Oma joukkueen ylivoimapeli menee siinä seuraavaksi 8 minuutiksi TPS:n ylivoimaa jää vielä. Laatikaisen 5. jää tämän kakkosen jälkeen vielä 1:20 jäljelle. Mutta nyt pelataan 4-4 vastaan. Ilmeisesti Teemu Lainetta rassaa se, että aivan loistavasti mennyt alkukausi on jollain lailla pysähtynyt sama liito. Hän on tehnyt viimeisen maalinsa tämän vuoden alkupuolella Jyppiä vastaan ja siitä on jo pitkä aika kulunut. Totta ja 3-2 voitossa 1+1 pinnat. Nyt tulee Töykkälälle paikkaa ja Töykkälä ampuu lopulta. Siinä oli Töykkälällä ensiksi paikka tintata suoraan, mutta aika kauan kesti. Oli, mutta hyvin vei sivuun ja hyvin vielä lähti veto kuitenkin huonostakin asennosta. Että. TPS:n maalijohdossa siis peli etenee pian 10 minuuttia ensimmäistä erää pelattuna. Stefan Öhman. Emanin mukana.
Myöskin Antti Halonen pyörii siinä samassa kulmassa. TPS-hyökkäys käynnistyy tästä. Max Kolu, Kolulta syöttö keskelle. Alanen ampuu, Brygler torjuu. Se oli hankala laukaus ja Brygler saa siinä ilmeisesti hiukan suojaamattomaan paikkaan tämän laukauksen, koska ylösnousu on aika vaivalloisen näköistä. Se näyttää olevan näköjään remmi auki kypärästä, eli se yleensä avaa, kun kypärään osuu, niin aukeaa toi remmi tuolta takaa. Lehtoselta hyvin poikittain. Ja Lajusen laukaus nousee korkeuksiin. Ensä maalit tällä kaudella kolmessa ottelussa 10-4. Espoolaisille Hurme ohjaa kiekon päätyyn. Sinne menee ensimmäisenä Tomi Sallinen. Salliselta huono purku. Se menee suoraan Hurmeelle. Ja Hurmeelta Svetille, joka lataa paikasta kuin paikasta. Svet on muuten näissä keskinäisissä otteluissa ampunut ylivoimaisesti eniten. Hän on tehnyt TPS 4 maalista Bluesia vastaan 3 ja ampunut 25 kertaa tähän mennessä 3 ottelussa, kun Bluesin eniten ampunut pelaaja on Ville Viitaluoma. Hänellä on laukauksia 17, eli sitä on hanakasti lähtee. Sitä on näköjään sukellettu taas tilastojen saloihin. Kyllä, ja sukelletaan sieltä saman tien pois tähän peliin mukaan. Suominen ottaa kiekon ja Patrik Lustedt tulee jäähytä peliin mukaan. Lustedthan tässä jokin aika sitten TV-pelissä Jokereita vastaan sai sellaisen tärskyn, että hän oli jonkin aikaa sivussa, palasi kyllä tiistaina peliin mukaan ja toivottavasti kaikki viisarit sojottaa oikeaan suuntaan. Se oli kyllä semmoinen pommi, mäkin sen näin, niin harvoin näkee tommosia pommeja niin puhtaita, mikä se oli mutta että se oli Marko Tuulolan työnäyte ja tilanteesta ei tullut edes rangaistusta. Tuulola tekee näitä aika usein, niitä ei ole harvinaista, että niitä tulee Tuulolla. Viitaluoma vie jälleen rauteelta aloituksen. Nyt pelataan 5-5 vastaan. TPS pääsi tässä ottelun ensimmäisen 11 minuutin aikana pelaamaan todella kauan. Varmasti kaiken kaikkiaan yli 6 minuuttia ylivoimaa. Teki ylivoimalla yhden maalin. Teemu Laine tuli jäähyltä. Jokin aika sitten menetti tässä tilanteessa hanskansa ja painuu saman tien vaihtoon. Joonas Järvinen ottaa kiekon ja Järvinen vetää inottavasti siihen vastustajan vaihtoluukulle kiekon ja vaihto on kesken. Kukaan bluesipelaajista ei uskaltanut kiekkoa ottaa. Matti Aho tekee rankasti töitä siinä maalin sivustalla. Nyt on vauhdissa Kamilo Miettinen. Yrittää ohittaa Bäriä. Bäri pysyy kyydissä mukana ja torppaa sitten aika rajun näköisesti Miettisen, mutta Miettinen on niin kova soturi, että hän ei tästä juurikaan välitä. Ei, ja siinä oli Miettisellä itsellä huono tasapaino, että koitti jarruttaa jo siinä vaiheessa. Ja Bäri antoi vaan hiukan lisää kyytiä. Juuri näin, että ei siinä mitään ihmeellistä tapahtunut. Aki Bärihän loukkaantui ennen liigakauden alkua harjoituksessa, jossa oli näitä NHL-miehiä mukana. Hän oli kolarissa yhdessä Henrik Talinderin ja Mikko Koivun kanssa. Ja siinä läjässä ihme kyllä Aki Bäri oli se, joka vammoja sai. Olkapään pitäisi olla kunnossa ja Bärin toipuminenhan tapahtui odotettua nopeammin. Hänen piti olla mukana vasta kuukauden kuluttua, mutta nyt on jo 4 ottelu menossa. Liis Wet luistelee kiekon kiinni, pysähtyy oman maalinsa sivustalle. 13,5 minuuttia pelattuna. Sitten tulee Niko Mikkolalta karmea harhasyöttö suoraan Salliselle. Sallinen ampuu, Salak torjuu, mutta pudottaa jälleen kiekon. Kyllä, ja tässä on se Salakin ehkä suuri heikkous, että se rebound kontrolli on huonohko, että kaikki putkeelle. Oskar Osala ottaa kiekon, seuraava pinna ja Osala on jo tulokkaiden pörssiykkösenä 30 pisteessä. Pasi Tuominen luukulla hääräämässä, siinä on myöskin Tomas Sinisalo ja Alexander Salak TPS viimeisenä lukkona vangitsee kiekon. Ei se kurki väärällä paikkaa ollut, vaikka se hyökkäjänikin oli, nimittäin kaveri kyllä tykkää hyökätä, että tässäkin nähdään, niin hakee kyllä koko ajan. Hanakasti tuolta viivalta tulee nousu. Kun hän Suomeen tuli, hän joutui Tapparan A-nuorten tryoutin kautta hakemaan pelipaikkaa. Pelasi 4 kautta Tapparassa ja on tällä hetkellä jollain lailla voisi sanoa liigan sentteri eliittiä, vaikka viime kaudella Tapparassa pelasikin laitahyökkääjänä. Pelasi silloin TPS:ssä nyt pelaavan Teemu Laineen kanssa samassa ketjussa, jossa sentterinä oli silloin Quinn Hancock. Kyllä, ja varmaan Nymanin Suomen reissu venyy ja venyy, koska on löytänyt täältä mukavan naisenkin itselleen. No ei täältä, niin Tampereelta! No Tampereelta, nimenomaan Tampereelta. Ja nyt on perhekin ehtinyt jo kasvaa tässä matkan varrella. Kyllä. Rajamäki ottaa kiekon omassa kulmassa, sinne tulee paikalle myöskin Mikko Rauteen. Matti Aho säntää paikalle, menettää kiekon Santeri Heiskaselle ja lyhythihaisessa paidassa pelaava Santeri Heiskanen lyö kiekon kulmaan.
Aho maalin sivustalla ja jossain kiekko on. Voi sanoa, että herra ties missä. Tutossa loppukauden. Ja Blues on hankkinut tänään vielä hyökkäyskalustoonsa vahvistuksen. 1,91 senttinen ja lähes 100-kiloinen Jeff Sweats tulee joukkueeseen. Hän tulee samasta joukkueesta, eli AHL-joukkueessa, jossa Ryan Keller pelasi viime kaudella. Ja Kellerhän on ollut joukkueensa paras maalintekijä, on kuitenkin tällä pitkällä Bluesin sairauslistalla. Kyllä, ja varmaan tässä on Kelleriäkin kuunneltu asiassa, että tota noin niin... Millainen mies on kyseessä ja fyysinen, mutta kuulemma ihan kädekäs oletto. Siinä Toni Jalo veti muutaman spurtit jäällä ja hänen osumaprosenttinsa on tällä hetkellä SM-liigassa tasan 100, yksi laukaus ja yksi maali. Kiekon ottaa Mikko Lehtonen, kun 4:15 on ensimmäistä erää jäljellä. Joonas Järvinen kurvailee vieressä, Kiprusov ottaa tilanteen haltuunsa, pelaa laitaan eteenpäin Niko Mikkolalle. Mikkola menettää kiekon, Joonas Järvinen tulee takaa. Kuoppala nostaa Järvisen ohi Lehtoselle. Kiprusov, tällä kerralla Kiprusovin purku epäonnistuu. Jaakko Ulbeck ottaa kiekon, lähtee röyhkeästi kiertämään maalia. Ja TPS-puolustus selviää tästä. Brückler torjuu Järvisen laukauksen helposti, pudottaa kiekon viereensä Santeri Heiskaselle. Heiskanen leipoo eteenpäin, Hurme on kuitenkin keskialueella tukkona. Kiekko Sinisalolle ja Sinisalo tulee vetopaikkaan saakka. Pieni on kulma, mutta Brückler torjuu. Vielä olisi ehkä saanut tulla keskelle, koska pääsi selkeästi ohitte tuosta. Niin silloin... Hyvin taaksepäin, sieltä lähtee Lajusen laukaus, TPS maali tyhjänä. Siinä puolustajat hoitavat Salakin hommia sillä aikaa, kun Salak on omalla reissullaan. Gustafsson vetää ja hyvin jatkaa Öhman. Nyt Salakin käsi käy juuri ratkaisevalla hetkellä. Ja siinäkin siinä vedossa, mistä tuli se paha reboundi, niin Salakki tulee kyllä hyvin vastaan sieltä. Tässä nähdään, hyvin liikkuu, tulee vastaan, vaikka hyvin liikkuu, mutta erikoisella tyylillä täytyy sanoa kyllä. Reboundi siitä osui KV:n tolppaan, mutta erittäin hyvä pelastus tässä lopussa, nimittäin nopeet oli refleksit Salakin. No onkin tämmönen refleksitorjulla. Oi, ja nyt lähtee kohti omaa jo, kun Halonen vetää kiekon luukulle. Ja tämä paniikki, ei ole ihme, että tämä päättyy juuri tämän kaltaiseen ratkaisuun. Yleisöhän painosti selkeästi jo edellisessä tilanteessa, jossa mielestäni TPS jäähy jäi viheltämättä. Nyt se vihellettiin ja nyt Matti Aho istumaan ajassa 17:40. Ja juuri tällä tavalla kotiyleisön tietysti pitääkin reagoida. Juuri näin. Turha tuolla muuten fanipaidan päällä pomppia, jos ei anna peliin kaikkea niin kuin pelaajakin tuo kentällä. Että kyllä se katsojilta vaaditaan myös asennetta. Viitaluoma aloittamassa, näin saa Blues mahdollisuuden iskeä pelin tasoihin ensimmäisen erän viime hetkien ylivoimalla. Viitaluoma on tänään ollut aloitusten kuningas. Osalan syötön katkaisee Bäri. Bäri menee saman tien Mailas Ojossa vaihtoon. TPS alivoimalla Ville Lajunen. Hän tulee olemaan 19-vuotias pelaaja varmasti. Varmasti näitä kuumia nimiä kesällä, kuten Tomi Sallinen, josta pidetään tällä hetkellä suurinta meteliä suomalaispelaajista NHL-varaustilaisuudessa kesällä Ottawassa. Tulevaisuuden toivot. 34 sekuntia ehti Blues tätä ylivoimaansa tärvellä tähän mennessä, mutta nyt aloitus. 42 sekuntia vielä jäljellä tätä ylivoimaa. Kamilo Miettinen pääsee lopulta kääntymään itse. Kolu saa mailansa väliin. Kiekko pomppii jälleen Salakin maalille ja nyt on paikka, mutta ei mene vieläkään sisään. Öhman tulee viimeisenä haaskalle. Salak menettää mailansa, käy noutamassa sen. Ja TPS on ahdingossa viimeisellä minuutilla. 20 sekuntia on vielä Matti Ahon rangaistusta jäljellä. TPS pääsee kuitenkin vaihtamaan alivoimalla uudet miehet sisään. Lehtonen, Lehtosen jättö siniviivalla Kurjelle ja näin tilanteesta syntyy paitsi jo. Se on Bluesin kannalta kyllä äärettömän ikävä paitsi jo se, kun... Kiitollinen, että selviää tästä lopun puristuksesta. Kiekko Bärille ja Bäri napauttaa Mikko Lehtosen kautta aina sinne Bluesin maalille. Joukkue täysi lukuiset, kun 15 sekuntia ensimmäistä erää vielä jäljellä. Ulbeck nousee laidalta.
Joonas Järvinen, kiekko on kiinni ja ensimmäinen erä on päättymässä TPS:n maalin johtoon. Teemu Laine pitää viimeiset sekunnit kiekkoa hallussaan ja vielä pikku sähinä sinne kulmaan Ulbeckin ja Laineen välille. Nyt Laine ei ole moksiskaan, vaikka no Ulbeck kävi hiukan hiilostamassa ja Svetkä on antamassa vielä pikku muistutuksen. Kyllä joo, että Ulbeck paino viimeiseen sekuntiin asti, niin kuin on tapana sanoa, että kuinka pitäisikin pelata, niin... Paikallisen tilaston mukaan Blues voitti ensimmäisen erään laukaus 21-14. Mutta numerot ovat joka tapauksessa ensimmäisen erän jälkeen Blues 0, TPS 1 ja toinen erä käyntiin. Pelataan 5-5 vastaan ensimmäisessä erässä 29 minuuttia. Blues on rangaistuksia Tepsillä 2-2 minuuttista. Aki Berg ottaa kiekon. Tällä kaudella Blues on siis kaatanut TPS:n jo kolmasti. Viime kaudella TPS kuitenkin voitti molemmat ottelut täällä Espoossa. Kiekko Brycklerillä, joka tuuppaa sen saman tien kulmaan Pasi Tuomiselle. Viitaluoma ja Teemu Laine vastakkain. Kultakypärät siis. Berg ei kiirettä pidä, vaan syöttää kiekon Suetille. Suetin tarkka napautus Teemu Laineelle, joka vetää päätyyn. Niko Mikkola pahtaa perään. Kiekon ottaa Camilo Miettinen ja Miettinen aikailee näin TPS:lle. On aueta ja aukeakin paikka. Mikkola pääsee yrittämään vielä reboundista, mutta Brygler torjuu oivallisesti. Suominen häneltä hyvin viivalle Haloselle ja Halonen jatkaa Svetille. Svet mielipuuhassaan lataa, mutta Brygler torjuu. TPS on saanut vahvan alun tähän erään. Ensimmäisen erän aloitti kotijoukkue Blues vahvasti. Tilanne on paitsio. Kiekko käy siis keskialueen puolella. Kyllä oli Brycklerilta. Lopulta laata lapaansa. Syöttö keskialueelle. Tomi Sallinen on siinä vastassa. Ja nyt ajellaan miestä surutta kumoon. Valmentaja Matikainen tuntui kuitenkin aika levolliselta, vaikka ei aivan tyytyväinen ensimmäiseen erään ollut. Välimatkat kasvoivat liian pitkäksi hänen mielestään. Ja hiukan lisää potkua, mutta tämän erän alku oli TPS:ltä parempi kuin ensimmäisen erän alku. Se on tietysti valmentajallakin silloin, kun on tunne tavallaan siitä, että ollaan niin kuin oikealla jäljellä ja pystytään analysoimaan sitä hommaa, niin siinä ei tarvitse hirveästi painaa paniikkinappia, vaan todetaan, mikä on tilanne ja yritetään parantaa sitä. Sittenhän me nähdään seuraavassa erässä, tässä erässä, että kuinka se homma paranee, että kasvaako välimatkat entisestään vai pystyykö Plussi pelaamaan tiiviinä viisikkona. Ja Matikainen on näitä uuden koulukunnan ja nuoremman polven valmentajia, jotka ovat hiukan erityyppisiä, ei enää niin autoritäärisiä, no vaan joo. He kuuntelevat, keskustelevat. Ja lisäksi Matikainen on tällainen hyvin emotionaalinen valmentaja, joka uskaltaa näyttää joukkueen edessä tunteensa, ovat ne sitten minkälaisia tahansa. Kyllä, ja pelaajat tavallaan on myös muuttunut, eli on tullut uusi sukupolvi, ketkä ei ehkä tarvi sitä semmoista hirveätä huutamista ja semmoista, että ollaan siirrytty niin kuin enemmän ammattilaisuuteen, vaikkakin vielä monella pelaajalla on tekemistä sen ammattimaisen asenteen kanssa, mutta ollaan kuitenkin ihan eri lähtökohdissa kuin esimerkiksi 10 vuotta sitten. TPS alivoimalle jäähylle vasta 5. kertaa tällä kaudella Marko Kiprusov. Kiprusov on pelannut SM-liigassa lähes 500 ottelua ja jäähyminuutteja puolustajalle todella vähän, 140 minuuttia. Kyllä, ja ei tietysti Kiprun tavaramerkki ei olekaan se, että istutaan tuolla jäähyaitiossa, että Kiprun avut on ihan jossain muualla. Ja Kiprusov teki TPS:n kanssa jatkosopimuksen keväälle 2010 saakka, pelaa nyt jo 12 kauttaan Tepsissä, ja Kiprusov ehti pelata välillä NHL:ssäkin pariin otteeseen, mutta hänen NHL-uransa ei koskaan lähtenyt kunnolla käyntiin. 50 peliä Montrealissa ja New York Islandersissa kuitenkin tilastoihin merkittiin, ja TPS:n alivoima selviää ensimmäisestä Blues-yrityksestä varsin helpolla. Kuoppala käy hakemassa kiekon omasta päädystään. Ja yleisö ei ole tällä hetkellä tyytyväinen Bluesin peliin, ei alkuunkaan, sillä täällä on yllättävän hiljaista tämän kauden aikana. Väki on totutettu täällä hyvään ja aktiiviseen jääkiekkoon. Kyllä, ja nyt Blues hakee selkeästi. Ei oikein ne syötöt lavasta lapaa ja kiekko pomppii ja hukkuu. Ja ei ole sitä normaali Bluesia tällä hetkellä. Öhmanilta kiekko karkaa. Antti Halonen väliin. Halonen kuitenkin revitään irti kiekosta. Öhmanin kääntölaukaus. Salak torjuu 4 miehen ruuhkamaalin edessä. Ja tuomarit ovat terävästi paikalla. 30, mutta ahdasta on. Kunnon kutia ei tule.
Lee Sweat ensimmäisenä kulmaan ottaa kiekon ja TPS:n alivoiman viimeiset rippeet ovat jäljellä. Kiprusov tulee jäälle, Blues painaa kuitenkin nyt vahvasti. Sweat väliin ja Kiprusov keskialueella, mutta hän menee saman tien vaihtoon. Heiskanen ottaa kiekon, pelaa nopeasti eteenpäin ja Salakin torjunta tähän Kurjen rystypuolen vetoon. Erki Juntin polvilumpi on yläreunaan ja lääkäreiden hoidon jälkeen Erki Juntti on palannut kentälle. Laatikainen ei tänään enää tässä ottelussa pelaa. Anu Virta tekee vaihtoaitiossa töitä ja hetkeksi hänkin voi hengähtää, koska on huomenna lähdössä Montrealin seuraamaan Saku Koivun otteita. Tasa 5 minuuttia takana, ottelun toista erää 0-1 edelleenkin numerot. Ensimmäisessä erässä aloituksia rohmunut Ville Viitaluoma, nyt Landbomin kanssa aloituksessa vastakkain ja tämä aloitus merkataan kyllä valkopaidalle. Bluesin loukkaantumistilanne, vaikka se tällä hetkellä näyttää aika synkältä, niin jatkossa näyttää huomattavasti paremmalta, sillä joukkue on saamassa näitä pelaajia vähitellen takaisin rivistöön. Ja jos hyvin menee, niin iskukykyisellä joukkueella Blues pääsee pelaamaan pudotuspelejä. Nyt taistelee Pasi Tuominen maalin takana. Kiekko tulee Kuoppalalle. Kuoppala pelaa nopeasti Viitaluomalle. TPS-pelaajia on kaksi kuitenkin tässä nipussa ja näin TPS:n hyökkäys käynnistyy. Saipa Kärpät nyt 1-1 numeroissa. Rami Alanko vaikeuksissa, kun Tuomas Suominen ajaa häneen tiukasti kiinni. Mikkola menee vauhdilla tilanteeseen. Suetin jalkojen välistä kiekko lipsahtaa Antti Haloselle. Halonen reunuksen kautta Viitaluomalle. Ja linjatuomarin käsi on pystyssä sen merkiksi, että jos Blues-pelaaja koskettaa kiekkoa, se olisi ollut paitsio, mutta tilanne raukeaa saman tien. Santeri Heiskanen kiekon perään, saa itse peräänsä Alasen. Rajamäki odottaa oikealla kiekkoa, mutta aivan turhaan Simon Backman väliin. Ja näin on Bluesin ote pelistä jälleen kääntynyt. Nyt TPS pitää juuri tällä hetkellä taas enemmän kiekkoa, mutta pitkän jälkeen aloitus viedään turkulaispäätyyn joukkueeseen tähän ketjuun. Lehtonenhan oli ennen Oskar Osalan ja Ville Viitaluoman ketjussa, mutta nyt tässä Sallisen kentässä Alasen laukaus menee etunurkasta ohi ja Blues lähtee omaan hyökkäyksensä. Ulbeck joutuu vetämään sokkosyötön keskialueelle. Siellä on Aki Berg vastassa. Bergiltä Hurmeelle. Hurmeen plus-miinustilasto on tällä hetkellä silmiä hivelle, sillä se näyttää -13. Hurme on tehnyt kuitenkin TPS:ssä valtavan määrän pyyteetöntä työtä ja oli TPS-organisaatiolta hyvä hankinta nuoreen ryhmään, johon nyt on tietysti vahvistuksia tullut kauden aikana. Ja joukkue on muuttunut aika paljon. TPS:kin on käyttänyt 35 pelaajaa tällä kaudella, kun Blues on peräti 39 pelaajaa ehtinyt jo tämän kauden aikana yleisölle esitellä. Ja sieltä on tulossa vaikka Matikaisen vanhempaa poikaa, mutta hän on vasta B-ikäinen. Kyllä. Mutta että Hurme on ollut todellakin hyvä hankinta, että ilman muuta nuoreen joukkueeseen tarvitaan muutama semmoinen kokenut kaveri. Että ei toi miinusmerkkinen ihan koko totuutta kerro Hurmeen kaudestakaan, että varmasti ollut järkihankinta ja tuonut jämäkkyyttä sinne puukoppia yleisestikin tekemiseen. Kyllä, ja Hurmehan on pelannut jo 630 liigaottelua, naputtanut tälläkin kaudella 40 pelissä 20 pinnaa. Koskiranta ottaa kiekon. Peli on ollut hyvin sekavaa ja sotkuista viimeisten minuuttien aikana. Kumpikaan joukkue ei ole saanut selkeätä otetta pelistä. Alanko joutuu työntämään kiekon päätyyn. Siellä on Koskiranta ensimmäisenä ja Koskirannalta kiekko jää. Halonen tulee takaa. Halonen vetää Alangolle. Alanko ei tavoita kiekkoa. Sen ottaa Teemu Laine ja Laine puolestaan sutii kiekon eteenpäin. Tämä SM-liigan aika lisä tulee kyllä hyvään paikkaan, sillä se on odotettavissa pari minuutin kuluttua ja tekee varmasti molemmille aika hyvää. Kyllä, kootaan joukot ja lähdetään uusiin seikkailuihin, nimittäin nyt on aika sekasta peliä ollut puolisun toisiin. Ja tässä on Bluesin pitkän kiekon vuoro. Työttää huolimattomasti taaksepäin. Bergin haltuunotto tapahtuu vasta keskialueella. Kiprusovin erikoinen nosto ja tämä tilanne on paitsio. Ja tässä on oikeastaan pelin kuva tällä hetkellä. Kyllä, ja seurasin Lainetta tuonne vaihtoehtioon asti. Niin ihmettelin, missä sä kävit. ei ole tyytyväinen kyllä yhtään tuohon pelaamiseen. Että paiskas tuon luukun melko se kovaa kiinni ja nyt vielä toisen kerran. Mutta niin, se on niin kuin puhutaan
hyvästä alkukaudesta Laineellakin ja sitten rupeaa tosiaan tökkiin, niin kyllä se käy niin kuin joka tasolla se rupeaa niin kuin kalvaan miestä. Että nyt vaan täysin niin kuin rauhoittaa omaa pelaamista ja ottaa ne perusasiat käyttöön, niin kyllä he sieltä tulee. Virta oli kuitenkin tyytyväinen omiensa pelaamiseen. Hän kävi sanomassa, että hyvää työtä pojat ja tietysti kyllä. Se mikä tulostaululla on tällä hetkellä aika ratkaisevaa. TPS johtaa tätä ottelua 1-0 ja molemmista näistä valmentajista puhutaan sitä, että kumpikin osaa antaa positiivista palautetta. Kaikki ei mene negatiivisen kautta ja kyllä se tämän päivän PMS:ssä maailmassa aika tärkeää on. Kyllä on ja ajatellaan Lainettakin. Laine voi miettiä enemmän sitä juuri joukkueen kannalta, että kuitenkin Laineen panos on silti tärkeä, vaikka niitä maaleja tuu joka pelissä, niin se panos, minkä antaa, niin se on tärkeä. Jos sitten se muukin panos rupeaa kärsiin siitä, että ei tule maaleja, niin sitten se on huono tilanne. Tuomas Suomisen syötöstä Landboom pääsi, erinomaista syötöstä pääsi Landboom ampumaan ja nyt painaa kuitenkin jo Blues tiukasti kiekkoa kohti TPS-maalia. Ulbeck ottaa kiekon, väliin sorkaisee kuitenkin mailansa Tomas Sinisalo. 10 minuuttia toisesta erästä pelattuna ja Bluesilla edelleenkin maali tekemättä. Landbom vastaa Mikko Lehtonen. Alanko nousee tilanteeseen mukaan ja reunusta vasten yritetään kiekkoa lyödä väkisin keskialueelle. Alanko pysäyttää siinä Sinisalo varsin tylysti. Lehtonen vetää kiekon kohti Salakkia ja Salak huitaisee sen saman tien takaisin. Ulbeck ja Alanen taistelussa keskenään, kumpikaan ei kiekkoa huoli. Pienestä kulmasta laukaus kiertyy aina Rami Alangolle asti. Alanko eteenpäin Lehtoselle. Nyt on Bluesilla kova rypistys päällä. TPS yrittää saada pelikatkoa aikaan, onnistumatta kuitenkaan tässä. Alanko vetää vielä kerran päätyyn. Töykkälä menee Salakin maalin taakse. Salak pelaa kuitenkin kiekon kulmaa. Sieltä löytyy Mikko Lehtonen. Ja Lehtonen vetää luukulle. Töykkälä kääntää. Ja TPS lähtee omaan hyökkäykseensä. Erittäin raastava ja pitkä vaihdon on pelannut Tomas Sinisalo, se näkyy kaikesta, hän siirtää kiekon vaan sinne laitaan, menee itse saman tien vaihtoon. Nyt on pelattu pitkä pätkä ilman katkoa. Luustet, häneltä kiekko viedään. Kolun poikittaissyötöllä TPS avaa pelin, Matti Aho. Santeri Heiskanen ajaa Ahoon kiinni, Aho kestää tämän taklauksen hyvin. Valelaukaus Aholta, sen jälkeen kuti suoraan päin Heiskasta. Antti Halonen viivalta kiekko kulmaan. 11,5 minuuttia jo pelattuna ottelun toista erää, numerot edelleenkin 0-1 ja tilanne on paitsio. Nyt Laine ei aivan tavoita kiekkoa, nyt tulee Viita luomaan röyhkeästi keskeltä, mutta ei vie tilannetta loppuun saakka, vaan siirtää kiekon viereensä Pasi Tuominen. Ja nyt on Salakilla vaikeuksia, jälleen Salak, näissä tilanteissa hän menettää mailansa todella herkästi. No ja ei se huono asia tietysti siinä mielessä, että silloin pystyy kauhoon tuolla mailakäden hanskallakin kiekkoon haltuun. Ottaa kirveellä koppeja. Kyllä, mutta se, että minkä, no tässä tulee, kyllä Bluesi painaa nyt, on painanut viimeiset vaihdot kyllä selkeästi tuolla Tepsin päässä ja yksi osa syy on se, että nyt Tepsin pitäisi olla todella tarkka kiekon kanssa, eli nyt tulee liian pitkiä vaihtoja ja on erittäin pitkä matka Tepsillä vaihtoaitioon, jolloin pakkien vaihtaminen käy hankalaksi. Bluesi taas pystyy tuosta omasta vaihtoehtoistaan suurin piirtein hyppää tuohon B-pisteen yläkaarelle uusia ja miehiä. Blues pyörittää ja rangaistus on jälleen tulossa. R. Alanko ampuu ja Salak torjuu. Pilli soi ajassa 32-02. 32-02. Antti Halonen lähtee istunnolle. Halosella on paljon rangaistusminuutteja. Hän pelasi viime kaudella vielä Mestistä Hokin riveissä. Halonen on jäähytilaston 11 90 minuutilla. Tämän päivän pelaajista enemmän minuutteja on vain Erkki Rajamäellä, jolla on 110 minuuttia. Sami Helenius kärki paikalla odotetusti 169 minuutilla. Bluesille toisen erän toinen ylivoima. Öhman ottaa kiekon, nostaa sen ilkeästi sinne TPS-maalille, jossa Aki Berg siivoaa hyvin maalin edustan. Kiprusov Berg, TPS-puolustajan parina tässä tilanteessa, jossa Blues hakee nyt hyvällä raivolla tätä tasoitusosumaa. Puoli minuuttia on ehtinyt Halosen rangaistusta kulua. Tuo Sweb niskassaan. Ja TPS voittaa tämän kisan, jossa lyödään kiekkoa, pyörivää kiekkoa niin paljon kuin mailasta lähtee.
Kou teki siinä alivoimatyötä ja nyt tulee Tepsille. Se on siinä ja siinä tulee. Tuleeko? Tuomarit vähän kattelee itsekin. Tuomarit kattelevat toisiaan ja... Näkikö kukaan? No joku näki. Järviselle jäähy. Kyllä. Mutta selkeätä merkkiä ei tahtonut millään tulla. Tuleeko tästä jäähy vai ei? Mutta nyt tulee. 32-54 Blues kahden miehen ylivoimalle. Ja sitä ylivoimaa minuutti 8 sekuntia. Joonas Järvinen, peli viivyttäminen 2 minuuttia. Tässä tulee hidastettuna. Osuuko polvisuojaan? Tuosta oli vaikea katsoa, kun peitty kiekko. Siitä kulmasta oli vaikea tätä ratkaisua tehdä, kyllä. Mutta varmaan se oli vaikea ratkaisu myöskin tuomarin näkökulmasta. Oli varmasti. No Hanttahan ei ole tyytyväinen tähän, se on selvä. No Viro profiilihan näytti ihan Sedenin profiililta hetki sitten. Hanta tekee töitä kyllä nyt. Hartian voimisia vaihtoehtoja. Ja töitä on tehtävä, sillä TPS:llä vasta 2 miestä jäällä. Viitaluoma on valmis aloittamaan. Minuutti 8 sekuntia on tätä kahden miehen alivoimaa turkulaisilla. Viitaluoma aloittamassa ja häntä vastaan Mikko Raute, TPS:n paras aloittaja. Ensimmäisessä erässä Viitaluoma vei Rauteelta aloituksia, mutta tämän aloituksen Raute hoitaa. Kiekko pomppii keskialueelle. Hankala kiekko Lajuselle. Lajuuden haki, mutta ei saanut pysäytetyksi kiekkoa. Muutama tärkeä sekunti siinä kuluu hukkaan. Öhman ottaa kiekon, rauhoittaa, pelaa Viitaluomalle. Ja uudelleen Öhman, hyvä pelintekijä Öhman. Ja nyt petataan paikkaa kovaa ampuvalle Lajuselle, joka hakee toista SM-liiga maaliaan. Uudelleen Ville Lajunen. Nyt on Viitaluoma täysin vapaana. 39 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Viitaluoma lataa. Kiekko pomppaa jostain. Se menee häkkiin. Peli on 1-1. Taitaa ottaa Rajamäen mailaan tuossa. Rajamäki tulee tuolta sivustasta hyvin siihen. Vai osuuko Tepsiläisen mailaan? Se on vaikea kysymys, mutta Viitaluoma tällään joka tapauksessa. Ja hänen nimensä ainakin tässä kohdin tämä maali menee, kyllä. Mutta hidastus kertoneet totuuden. Ei ensimmäisen ole. Pakin maalaa ilmeisesti ottaa. Ensimmäisen, kyllä. Tässä näin. Ei osu Rajamäen mailla. Ei. Se on Rauteen maala, joka siinä on välissä. Siitä kiekko sisään ajassa 33-26. Ville Viitaluoma tekee kauden 13 maalinsa. Ville Lajunen, miehen 5. tehopiste tällä kaudella maalin syöttäjänä. Ja Rajamäki toiseksi. Rajamäki toinen syöttäjä. Nyt on peli 1-1 ja ylivoima jatkuu vielä minuutti 20 sekuntia. Eli nyt saa Blues todellisen mahdollisuuden tässä kääntää tämän pelin 1,5 minuutin sisään. Mutta nyt taistelee Teemu Laine. Viitaluomaa vastaan aivan loppuun saakka. Siinä on sinisiä 3 kappaletta Teemu Lainetta vastassa. Ja Laine pystyy pelaamaan sekunteja pois tästä TPS-alivoimasta. Nyt pelasi todella hyvin Laine. Tärkeitä sekuntteja pelasi pois. Ja kypsyy tilanteessa sen verran, että menee saman tien vaihtoon. 5-4 vastaan tulee Blues. Maalitekijä Viitaluoma lyö kiekon maalille ja Halosen luistimista kiekko nousee oma maalia kohti, mutta Halonen pystyy sorkaisemaan kiekon kuitenkin sinne päätyä kohti ja selvittää näin. Aika ikävältä näyttäneen tilanteen. Kyllä. Siinä pikkasen väärään kohtaan mailaa, kun osuu, niin se on omissa. Ja sen jälkeen onkin maila hajalla tuossa ylähidessä. Nyt tulee Blues vauhdilla. Kiekko pysyy sinisillä onnekkaasti tämän Salakin pelin puuttumisen jälkeen. Ulbeck syöttö luukulle ja Salak käy polvillaan, nousee Salama nopeasti takaisin tolpilleen. Ja kiekko tulee Ulbeckille. Tämä pelaa hyvin Rami Alangolle. Vielä 14 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Blues pyörittää nyt rajusti. Sallinen on keskellä. Ulbeck on mukana tilanteessa. TPS saa purkumahdollisuuden, mutta Aho ei pysty pelaamaan viivalta kuitenkaan kiekkoa yli. Ulbeck runnoo väkisin maalille ja nostaa sinne jonnekin Salakin rinnuksiin kiekko. Alako pyysi tuossa kyllä Ulbeckiltä hyvin kiekkoon. Ulbeck päätti itse lähteä nouseen tuosta ja rystypuolta pääsikin vielä sitten laukaseen. Samalla TPS selvittää tämän alivoimatilanteen. Molemmat joukkueet ovat tehneet 1 maalin tähän mennessä. Molemmat ylivoimamaaleja Niko Mikkola 1-0. Teemu Laineen ja Landbomin syötöstä. Ja ajassa 3-3-26 Ville Viitaluoma tasoitus syöttäjinä Lajunen ja Rajamäki. 5 minuuttia tätä erää jäljellä. Santeri Heiskanen lyö kiekon terävästi kulmaan. Kurki. Kurjen vuoro on vetää maalin taitse kiekko.
TPS:llä 3-2 minuuttista tässä erässä. Bluesilla ei vielä yhtään. Blues sotki taas ensimmäisen eränsä rangaistuksiin. Ja ennen kaikkea Arto Laatikaisen vitonen sotki pelin. Sen aikana TPS teki maalin. Hurme vie kiekon keskialueelle. TPS:n oma pelaaminen on tällä hetkellä kateissa. Se ei tahdo saada kiekkoa omille millään. Blues lyö painetta syvälle. TPS päätyy. Bluesin luisteluun on tullut lisää potkua selkeästi nyt. Tasoitusmaalin ihmeellinen vaikutus on nähty jälleen kerran. Markku Hurme, ja siinä ei paljon mahdollisuuksia ole, ei muuta kuin kiekko pois alueelta ja saman tien äijät vaihtoon. Kurki hakee keskeltä Rajamäkeä, syöttö menee kuitenkin Haloselle saakka ja Blues tulee jälleen TPS päätyyn. Blues vaihtaa samalla uudet pelaajat jälleen. Halonen, Miettinen koukkii häntä ja Rajamäki ajaa Halosen nurin. Kiekko Landbomille ja TPS on hätää kärsimässä juuri tällä hetkellä. Kamilo Miettinen odottaa kiekkoa, Rajamäki lataa, sutii siinä jo tyhjää, mutta Tuomas Suominen tulee kuitenkin vahvasti ja lähtee iskemään kiekkoa vastustajan päätyä kohti. Ja Suominen saa vielä syötön hyvin sinne Matti Aholle, Niko Mikkolalle, joka on rynnännyt luukulle. Ässä Ilves nyt 1-2 numeroissa. Öhman pyllähtää juuri kun saa kiekon lapaansa. Peliin on tullut lisää ainakin vauhtia. Kyllä, ja oli äskeinen vaihto, melkoinen vaihto Rajamäeltä, että hirveällä vauhdilla ensin karvaa ja kova pommi sinne, vauhti pysähtyy. Sitten seisovilta jaloilta lähtee vielä puolustamaan tuonne omalle maaliviivalle asti ja sai vielä oman miehensä kiinni ja no sen jälkeen mentiinkin vaihtoon. Nyt on nyt viimeisen parin minuutin aikana taklattu surutta kyllä joka puolella. Viitaluoma keskeltä ja siihen on syöttö viereen, mutta Osala vetää huti kudin. Max Kolu heittäytyy kiekon tielle ja jonnekin suojaamattomaan paikkaan tämä Alangon laukaus tulee. Siinä Kolu panee itsensä kyllä vaarallisesti peliin, kyllä, mutta vähän pelaa joukkueensa eteen. Kyllä, kyllä juuri näin ja osuu ehkä kylkeen hieman tuossa, eli pääsee putoon noin. Hannu Virtamaisesti aikoinaan Hanttakin heittäytyi samalla lailla. Mun mielestä peli vihellettiin turhaan poikki, ei tarvitse kyllä viheltää poikki, että jos siellä nyt on luu taikka kaksi poikki kyljestä, niin kyllä sitten vielä ylös pääsee. Se on eri asia, jos on taju kankala ja päähän osuu, niin sitten voisi viheltää poikki. Kolme minuuttia erää jäljellä. Ulbekin maalaista kiekko TPS maalin taakse. Erki Juntti. Saarinen ottaa kiekon. Bäri. Pitkästä aikaa TPS pääsee hiukan rauhallisemmin omalta alueeltaan liikkeelle. Mutta siniviivaa kauemmas ei kuitenkaan mennä. Ulbek ja Laine ovat vastakkain. Lehtonen, Sallinen kiekon perään. Kiprusov keskialueella. Rautee löytyy onnekkaasti. Erki Juntti lyö kiekon päätyyn. Santeri Heiskanen. Heiskanen pysäyttää jättökurjelle. 2,5 minuuttia erää vielä pelaamatta. Siinä lipsahtaa Kurjelta kiekko, mutta se tulee keskialueelta suoraan katsomon puolelle. Eli tämä sääntöhän rukattiin viime kauden alun, karmean alun jälkeen. Ikään kuin sorvattiin kuntoon. Joo, sitten jäähyöto. Eli kiekko täytyy panna katsomon omalta pelialueelta siniviivan alta, kyllä, jotta tämä pelin viivyttämisestä 2-minuuttinen tulisi. Ja tämä tapahtui keskialueella, ei siis rangaistusta tästä. Antti Halonen katsoo, kun Patrick Lustet painaa kiekon päätyyn. Ja nyt Salak toheloi maalinsa takana, pääsee vihdoin ja viimein työpaikalleen. Halonen ja Svet ovat maalin takana, Landbom varmistelee. Kiekko Niko Mikkolalta keskialueelle, Lajunen tulee vastaan. Lajunen tuuppaa kiekon TPS-alueelle. Halonen päättää ylittää punaisen näin ja veto päätyy näin. Pitkää kiekkoa ei tule. Brückler tässä erässä. Brückler on ollut pitkään työttömänä. Nyt saa tehdä kuitenkin varjotorjunnan, kun kiekko viuhuu maalin ohi. Halonen ja Halonen Kiprusoville. Kiprusovin vuoro tulla punaviivan yli ja sen jälkeen kiekko päätyy. TPS ei ole tällaisia kontrolloituja hyökkäyksiä saanut pitkään aikaiseksi. Eli se on ollut tätä punaviivan jälkeen kiekkoa päätyyn ja sitä rataa nyt vetelevät Luussin omat miehet toisiaan päin varsin näyttävästi. Siinä pyllättävät sekä Koskiranta että myöskin Oskar Osala ja nyt on Brücklerillä pitkästä aikaa töitä. Sinisellä pääsee nousee tuolta laidasta ja jättää Alaselle hyvin tuohon. Alanen pääsee suoraan tällä. No ehkä vähän huonosta asennosta. Ei kyllä se ihan hyvin lähtee veto, mutta ei vaan saa nousee.
Tässä on tätä Plusin hienoa koreografiaa. Erikoinen oli koreografia. Tuskin Matikaisen suunnittelema. Tuskin. Hurmi vie aloituksen Viitaluomalta. Saarinen. Saarisen nosto päätyyn. Osala ottaa kiekon haltuunsa. Alanko. Viimeinen minuutti toisesta erästä käynnistyy. Suet. Jesse Saarisen syöttö eliminoidaan. Viitaluomalta veto jälleen TPS-alueelle. Pasi Tuominen Suetin perään. Markku Hurme ottaa kiekon ja Hurme vetää reunuksen kautta Kuoppalalle kiekon. Vielä 40 sekuntia erää jäljellä. Hurme ja Rajamäki taistelevat irtokiekosta. Näitä on nähty aika paljon tässä erässä. Alanko saa kiekon takaisin, syöttö Ulbekille. Viimeinen puoliminuuttinen käynnissä. Kiekon ottaa Lee Suet. Kovalla itseluottamuksella ja onnella hän onnistuu tämän tilanteen purkamaan. Johannes Alanen. Alasen mukaan hyökkäykseen tulee Markku Hurme ja Hurme survoo kiekon päätyyn. Santeri Heiskanen on siellä. Siellä on myöskin Teemu Laine, joka ahneesti lähtee kiekkoon. Mutta Joonas Järvinen. Järvinen Haloselle. Kahden erän jälkeen lukemat täällä Espoossa. Ne ovat 1-1 ensimmäisessä erässä. Niko Mikkola 0-1 ja toisessa erässä Ville Viitaluoma 5-3 vastaan 1-1. Ja vauhtia oli tässä. Espoossa numerot 1-1 kahden erän jälkeen. Tilanne on siis se, että TPS:llä alkaa tauko. Blues pelaa lauantaina vielä Kärppiä vastaan. Ja maanantaina taitaa olla Ilves. Niin, mutta tuskin sitä kukaan tällä hetkellä pelaajista ajattelee. Ei missään nimessä. Että kaikki sekaan. Kaikki peliin tähän. Että ei se, jos tässä pääsee ajatus karkaan seuraavaan otteluun, niin se on sitten periaatteessa peli on siinä. Että TPS hakee kuitenkin nyt poikkaisua vierasotteluiden tappioputkelle. Sillä on 6 viimeistä vieraspeliä ilman voittoa. Teemu Laine laukauksen jälkeen kirmaa kulmaan. Brückler, jonka seikkailuista näimme lopputuloksen viikko sitten Lahdessa. Se tapahtui heti ensimmäisellä minuutilla. Nyt tämä retki ei kuitenkaan kostaudu. Näköjään on opeteltu viikon aikana, että homma toimii. Viikko sitten tilanne oli kuitenkin se, että heti ensimmäinen reissu kulmaan aiheutti sen, että vastustaja teki oikeastaan tyhjiin ensimmäisen maalin. Brückler on kuitenkin loistava maalivahti. Ja kaiken lisäksi hän on syöttänyt 5 maalia tällä kaudella, eli pinnoja on enemmän kuin muutamalla kenttäpelaajalla. Kyllä. Lehtonen tulee, mutta Suet taklaa ja se on puhdas kunnon ahteri niitti. Kyllä, ja oikein hyvä taklaus. Sen näki kyllä pitkään, että nyt lähti Suet hakemaan hyvää pommia. Ja sieltä pampi vaan koitti välistä, mutta ei kerennyt. Joo, ja Peltomaa elää näissä tilanteissa sen verran mukana, että pöytä heilahti kun samalla kun ahteri rysähti. 52 sekuntia takana kolmatta erää ja kyllä tässä nyt tapellaan voitosta ja tosissaan. Kyllä, ja kumpikaan siinä taklaus tulee ja on kyllä hieno puhdas taklaus. Kyllä Svet pelaa fyysistä peliä, vaikka pienikokoinen kaveri, mutta niin kuin antaa sopivasti sitä kepukkaakin sillä, että tuntuu vähän niin kuin luissa ja ytimissä välillä. Että 1,75 senttiä ja miehen koko nimi on varsin komealta kalskahtava Walter Lee Suet second. Oho. Pappa on varmaan first. Ja velipoika on kuitenkin Chicago Blackhawksin varaus viime kesältä. Oli nuorten MM-kisoissakin Jenkkien joukkueessa. Chicagon läheisyydestähän nämä Suetit ovat kotoisin. Ja Leellä ei NHL-varausta ole. Tosin edelliskaudeksi hän sai tarjouksen NHL:stä, mutta päätti viedä opintonsa loppuun ja se sarka on nyt kynnetty ja jääkiekkoilijan ura varmasti on edessä tällä hetkellä tällä 22-vuotiaalla Suetillä. Pasi Tuominen syöttäjänä joukkueensa avausmaalissa, eli Tuomisen startti Bluesissa on ollut loistava. 2 ottelua ja 1+2. Kolu ottaa kiekon ja laidalla etenee Matti Aho. Aho joutuu lyömään kuitenkin jarrut päälle. Viitaluoma, tasoitusmaalin tekijä Viitaluoma, ottaa Oskar Osalan laidalta mukaan. Osalahan pelasi syksyllä erinomaisesti. Tästä tilanteesta tulee lopulta jäähy.
Siellä Svetin ja Maila jää osalla jalkojen väliin. Ja TPS vaihtoaitiossa käydään todella kuumina. Siellä on Teemu Laine aivan hiilenä tämän vihellyksen jälkeen. Kyllä se oli sellainen puolitahaton tilanne kyllä, että eihän siinä niinku nähdään varmaan kohta, että astuuko sitten osalla Mailan päälle. Ei, Maila jalkojen väliin, ei siinä niinku, ei ole mitään sanottavaa tuossa kohtaa, kun osalla lähtee hakee sivuttaisliikettä jaloillaan. Tästä nähdään hyvin. No eipäs nähtykään. Mutta tästä nähdään, että mies on katollaan. Lähti hakee sivuttaisliikettä ja Maila jalkojen välissä, niin silloin se jalka töksähtää siihen Mailaan ja kaatuminen tulee. TPS on muuten ottanut 6 viimeistä 2 minuuttista tässä ottelussa. Ja toisessa erässä selvästi rassasi. Brygler pysäyttää kiekon Kuoppalalle. 1-1 numerot. Mielenkiintoinen erä menossa. Lee Sweat istuu jäähyllä. Stefan Öhman. Öhmania vastassa Teemu Laine. Laine kepittää siinä. Mutta nyt tulee Kuoppala ja se on jäähyn paikka. Toisen kerran tässä ottelussa TPS kahden miehen alivoimalle. Ja sitä on puolitoista minuuttia. Lähes puolitoista minuuttia. Oliko tässä sohimisessa ottelun ratkaisu? Teemu Laineelle tämän ottelun toinen jäähy. Ajassa 42-31. Laine tietää kyllä itsekin tuossa tilanteessa, että oli sen verran myöhässä ja että jäähy hänelle tulee. Laineella loistava kausi tilastojen valossa menossa. 39 pistettä jo tällä hetkellä. Ja nyt on TPS hätää kärsimässä. Kahden miehen alivoimaa. Ensimmäisen kerran toisessa erässä samanlainen tilanne. Silloin iski juuri tämä mies, Ville Viitaluoma, Öhman. Näin on Bluesin ylivoimakuvio kunnossa. Minuutti 6 sekuntia kahden miehen ylivoimaa vielä jäljellä. Tuominen hyvin rauhallisesti pelaa. Pasi Tuominen tämän tilanteen ottaa vierestä Lajusen mukaansa. Tuomisen poikittaa syötö, Viitaluoma lataa välittömästi. Salak on pelannut kyllä loistavan ottelun, hänellä on paljon torjuntoja. Ja niitä on luvassa lisää. Öhman takana vapaana Viitaluomaa. Raute on edessä. Rauteen mailastahan Viitaluoman laukaus muutti suuntaan ja meni sitten ohi. Salakin toisessa erässä. Lajusen niitti on kova. Yleisö herää nyt kannustamaan Bluesia ja Lajunen vetää jo pirittää aseensa. Kiekko pyörii luukulle. Erkki Rajamäki on maalilla. Peli on 2-1 Bluesille. Ja vielä 59 sekuntia ylivoimaa jäljellä tämän maalin jälkeen. Kyllä tuli pahaan paikkaan nämä tepsirangaistukset ja Lajusella on kyllä hirveä pommi. Meinasin jo tuossa sanoa, että nyt olisi ampunut vain sitä yhdestä, mutta lähti syöttämään vielä. Syöttö ei oikein epäonnistunut, mutta Räjuenkin on maalin edessä sitten vahvaa valuuttaa ja ronkkii siitä kiekon sisään rystypuolelta. Näissä Rajamäki on kyllä parhaimmillaan, on voimaa ja kuitenkin sen verran mailatekniikkaa, että saa kiekon tuosta nostettua veskarin ylittä. Ja Öhman ja Lajunen saavat maaliin syöttöpinnan. Eli Ville Lajunen 0+2. Tällä hetkellä yksi illan sankareista ehdottomasti. Ja ylivoima jatkuu. Sitä on 59 sekuntia vielä jäljellä. Teemu Laine istuu jäähyllä. Ja kuten tässä jokin aika sitten sanoin, niin TPS on ottanut tämän ottelun 7 viimeistä rangaistusta. Lajunen pelaa hyvin tuossa viivassa, ei juuri nöyristele, tekee hyviä, ei uhkarohkeita, mutta hyviä rohkeita ratkaisuja. Uskaltaa pelata nimenomaan siinä ja se on tärkeää ylivoimaa. TPS-puolustusta Halonen ei pysty purkamaan tilannetta. Vetoreunuksen kautta jää kuitenkin omalle puolustusalueelle. Mikko Lehtonen härnää, tulee siinä maalin taakse, tulee ohi Halosen. Kiprus on TPS toinen puolustaja. Kiekko Kuoppalalla, Kuoppala vetää, ruuhka maalilla on kova. Sutimassa on Osala ja siinä on myöskin Tomi Sallinen paikalla. Salak näyttää, että vihellä nyt hyvä mies peli poikki. Tässä hakataan patiat rikki. Kyllä, otti pari kiekkoa, otti siihen patioihin ja muutaman mailaniskunkin varmaan päälle. Että hyvin on Salak mukana siinä. Ja tämä jäljellä oleva 26 sekuntia on kyllä varsin merkittävä koko ottelun lopputuloksen kannalta. Jos Blues nyt häkin tekee, kyllä silloin on lähellä se tilanne, että pisteet tänne Espooseen jäävät.
Matti Aho saa kiekon, Stefan Öhman edellisen maalin syöttäjä, Erkki Rajamäki edellisen maalin tekijä on siinä paikalla. Maali oli Rajamäelle jo kauden 13. Tappara ja JYP ovat hinkanneet 44,5 minuuttia nollilla. Timo Koskela, Tapparan maalitekijä. Tapparan hyvä ylivoima on jälleen tuottanut tuloksen. Joonas Järvinen ottaa kiekon, rohkea syöttö oman maalin taitse. Ja TPS täysilukuinen, Suet kovalla riskillä. Jäältä tullut Laine spurttaa keskialueen yli. Joonas Järvinen ottaa kiekon, syöttö Lee Suetille. Suet ja Laine siis yhtä aikaa jäähylle ja 5-3 vastaan iskee Blues toisen kerran tässä ottelussa. TPS ensimmäistä kertaa nyt taka-ajajan asemassa, kun 15 minuuttia on peliaikaa jäljellä. Landbomin mailasta kiekko TPS maali taakse, siellä on Marko Kiprusson paikalla, Ulbeck. Kiprusov rauhallisesti eteenpäin Landbomille. Landbom tulee keskelle ja syöttö lähtee välittömästi. Brygler maalinsa sivustalla. Maila jää kiinni sinne verkkoon, mutta Brygler pääsee kuitenkin tästä ahdingosta. Näin Sallisen syöttö tulee Kuoppalalle. Kuoppalan veto päätyy. Siellä on Simon Backman, siellä on myöskin Oskar Osala. Ja kiekon ottaa Pasi Tuominen, Tuomisen jättö Osalalle. Osala pelataan irti kiekosta keskialueella. Mielenkiintoinen tilanne, jossa erotuomari Vesa Keränen ja Ismo Kuoppala ottavat miehestä kyllä mittaa. Ja toisessa päässä tapahtuu sitten muuta ikävää. Joo, siellä Osala saa kyllä jonkun iskun kasvoihin. Ja on kyllä ihan tuossa tuomarin edessä, että en tiedä, miksei sitten tuomarista huomannut, mutta tässä tulee. Jaa, siinä on enemmänkin tuommoinen yhteentörmäystilanne, eli tavallaan Osalan pää osuu suoraan tuohon olkakuppiin. Ei tuossa oikein, tuossa ei ole kyllä lähdetty niinku taklaan sitä tilannetta ollenkaan. Tämä on niinku puolivahinko. Nämä ovat vastakkain Landbom ja Oskar Osala. Eli tuomari näki hyvin. Vaikka oli samalla huolissaan virkaveljestään, joka oli katollaan keskialueella. Kyllä, kyllä. Jesse Saariselta syöttö eteenpäin Johannes Alaselle ja Alanen sätkii siinä kahden Blues-pelaajan puristuksessa. Kiekon ottaa Rajamäki. Rajamäki tällä hetkellä tämän ottelun voittomaalin tekijä. Rajamäki survoo keskialueella loppuun saakka tilanteen. Sinisalo menee maalin taakse. Alanen ottaa kiekon ja TPS rakentaa siinä vetopaikkaa Hurmeelle. Sinisalo maalin takana. Ottaa kiekon rinnalla vastaan. Kiekko kiertyy siinä hetken reunuksen päällä. Tämän Heiskasen taklauksen Sinisalo ottaa hyvin vastaan. Heiskanen kuitenkin tilanteen tasalla ja syöttö reunuksen kautta Rajamäelle. TPS vaihtaa lennosta uudet miehet jäälle. Halonen Saariselle uudelleen. Halonen puolustajien kautta TPS rakentaa tämän hyökkäyksen käyntiin. Ristikulmaan kiekko. Siellä on Tommi Laine ensimmäisenä. Ja Laine pitää kiekon, Kuoppala tulee väliin, tuomari on jälleen jäädä jalkoihin tilanteessa. TPS on nyt aktivoinut omaa peliään huomattavasti, kun se on joutunut ensimmäistä kertaa tässä ottelussa taka-ajajan asemaan. Tomi Sallinen kaivaa kiekon itselleen, veto keskialueelta päätyyn ja pitkä tästä vihelletään, kun tasan 13 minuuttia on vielä jäljellä. Tulossa pitkä vai ei, jäähy tulee Bluesille. Salak lähtee kulmaan ja häntä taklataan, siitä tulee sitten suurempikin sota. Mutta tuomaristo on kuitenkin välittömästi paikalla ja Matikaisen ilme kertoo, mitä mieltä hän oli tästä rangaistuksesta. Jäähylle lähtee Oskar Osala, jota kohdeltiin edellisessä vaihdossa kaltoin. Osala 2 minuuttia ja tilanne nähdään varmasti uudelleen. Ja sen takia jätettiin pitkäkin viheltämättä, että Salakki lähtee maaliltaan sinne, niin tässä näin, niin silloin tuomarit huomaa heti, että eipäs mennäkään. Ja vai oliko niin, että Salak näki, että pitkää ei lopulta vihelletä ja sen takia hänen oli pakko lähteä sinne, koska linjatuomarin merkit olivat kyllä aika sekavia. Joo, sekin voi olla, että luki pelin näin. Kiekon ottaa jälleen nyt paljon peliaikaa saava Teemu Laine, yleisö viheltää, kun Aki Berg tulee laidalta. Maalin taakse Landbom TPS ylivoimalla. Ja Landbom ampuu, mutta liian kauan kestää tämän laukauksen lähettäminen. Rajamäki on vastassa, hänen mailastaan kiekko nousee korkealle. 27 sekuntia Osalan rangaistusta takana.
Hyvältä maistuu. Junnulla on lähtenyt hampaat suusta. Jälleen kultakypärät vastakkain. Viitaluoma, Laine. Bäri. Bäri Kiprusoville. Bärin peliaika siis yli. Laine ottaa kolmannen kaksiminuuttisensa tässä ottelussa. Ja yleisö riemastuu siitä. Huitominen Teemu Laineen rangaistuksen syy. Ja pian palaa Laineen päreen lopullisesti. Johon Laine on aika kuumana. 47-55. Teemu Laine 2 minuuttia. TPS:n ylivoima oli siinä. TPS:llä 8 kaksiminuuttista. Se pitää vielä muistaa, että Arto Laatikainen komennettiin pelistä ulos ensimmäisessä erässä. Ja sen vitosen aikana TPS teki ensimmäisen maalinsa. Tässä ottelussa on tehty 3 maalia, kaikki ylivoimalla. Ja Blues on tehnyt molemmat maalinsa 2 miehen ylivoimalla. Nyt pelataan 4-4 vastaan. Viitaluoman tulinen laukaus menee yli maalin. Viitaluoma taklaa Kiprusovia 4 miehen ruuhka. Puolet kenttäpelaajista tässä nipussa tällä hetkellä. Sieltä ruuhkasta voittajana tulee Keukassa ulos Antti Erkijuntti, mutta ei pysty enää omilleen pelaamaan. Blues vaihtaa koko nelikon. Vielä 53 sekuntia Osalan rangaistusta jäljellä. Kiprusovin syöttö ei kenellekään. Halonen ottaa tilanteen haltuunsa. 2-1 Bluesin johdossa. Peli etenee tällä hetkellä. Kiekon perään Tomas Sinisalo. Sinisalo saa vastaansa Tomi Sallisen. Näin Ulbeck, kiekko pois omalta alueelta. Sallinen takaisin Ulbeckille. Halonen vastaan Ulbeck. Halonen ottaa miehen, kiekko jää Suetille. Suet oman maalinsa takana, kiekko Haloselle. Vielä 15 sekuntia, sen jälkeen Blues on täysilukuinen. Bluesille jää 35 sekuntia ylivoimaa aikaa. Alanen tulee röhkeästi maalille ja Brygler torjuu erinomaisesti. Kiekko jää jälleen Alaselle, Rajamäki kaataa hänet keskialueella. Salak koppaa kiekon. Samalla Blues on täysilukuinen. TPS voi lyödä tästä pitkän. Näin myöskin tapahtuu. Kiekko Kuoppalalle. Hetken kuluttua 3.5 välissä. Kiekon ottaa Stefan Öhman. Backman vaikeuksissa TPS maalin takana. Ja Blues saa ylivoiman rullaamaan, kun 6 sekuntia ylivoimapeliä on vielä jäljellä. Rami Alanko. Alanko kierrättää kiekon päätyyn. Sinne menee Kamilo Miettinen. Miettinen antaa Öhmanille. Öhman taaksepäin. Alanko vetää vihaisesti. Ja kiekko on pelattavissa, mutta se oli vielletty aiemmin poikki. Eli tätä maalia ei hyväksytä, vaikka kiekko oli pelattavissa. Se on siinä, että oliko liian hätäinen vihellys. Että jos täältä sanoo, niin on helppo väittää, että liian aikaisin vihellys tuli. Kyllä. Ja tässä nähdään taas, että noi kiekot, mitkä Salakilta putoivat, ne putoavat vaan niin pahoihin paikkoihin, että Ja nyt kommentit studiosta. Hetken. Viitaluoma on valmis aloittamaan. Mikko Rauteen vastassa. Viimeinen 10 jäljellä. Kahdesti on Blues kaatanut Tepsin tällä kaudella 2-1 numeroin. Ja täällä Espoossa numerot olivat 6-2. Gustafsson. Osalla menee kulmaan, mutta tämä tilanne on paitsio. Brückler pitää itseään lämpimänä omalla maalillaan. Käy vetämässä nämä maalivahdin pakolliset kiemurat kulmassa. Hannu Virta, Kalle Kaskinen, TPS:n valmennuskaksikko siinä miettimässä jo tulevia siirtoja tässä ottelussa, jossa jotakin TPS:n pitää tehdä, jotta se vielä täältä mukaansa saisi edes pisteen. Mikko Raute ottaa kiekon. Bäri Kiprusoville. Ja kokenut puolustaja kaksikko hoitaa tilanteen hyvin eteenpäin Erkijuntille. Gustafsson, joka urallaan on ehtinyt pelata toistakymmentä aamaotteluakin. Hän menee syöttö aina omaan päätyyn saakka. Salak käy pysäyttämässä kiekon maalin sivustalle. Blues pelaa erittäin passiivisesti tällä hetkellä.
ja kiekko nousee Niko Mikkolan lavasta korkeuksiin. Mikkola siis TPS:n ainokaisen tekijä ensimmäisessä erässä. Teemu Laine, David Landbaum syöttäjinä, Viitaluoma yhteen yhteen, Lajusen ja Pasi Tuomisen syötöistä. 2-1, kahden miehen ylivoimalla Erkki Rajamäki sorkki läheltä kiekon sisään. Kauden 13 maali Rajamäelle, Öhman ja Ville Lajunen jälleen syöttäjinä. Nyt syöttää Sweat suoraan Töykkälän lapaan. Töykkäläkin on tästä niin ihmeessä, että natkahtaa polvilleen. Uudelleen Sweatin syöttö, nyt se menee tarkasti. Kuoppala omasta päädystä kiekko eteenpäin, Landbaum on vastassa. Ja nyt Töykkälä runnoo kiekon TPS päätyyn, Sweat. Ulbeck on nopeasti vastassa, Mikkola ottaa kiekon vastaan, jättää sen. Mutta hyvin haistaa Kurki tämän tilanteen, Sweat taklaa jälleen rajusti, Kurki notkahtaa polvilleen. Mikkola lähtee laidalta liikkeelle, Kurki ei saa Mikkola kiinni, Sinisalo luukulla yrittää suoraan ratkaisua, Hurme tulee myöskin paikalle. TPS ajaa nyt Bluesin maalin johtoa rajusti takaa, kiekko Kiprusoville ja Kiprusovin kimpussa Mikko Lehtonen. Kiprusov työntää kiekon kulmaan, Hurme menee sinne, Kiprusov ja Lehtonen vastakkain. Kiprusov pystyy pitämään kiekon ensimmäisellä yrityksellä hyökkäysalueella, mutta lopulta Joonas Järvinen keskialueelta poikittain Sinisalolle, joka vetää päätyyn, Hurme taklaa. Blues tällä hetkellä omalla puolustusalueellaan, 8 minuuttia jäljellä ja Bluesin 2-1 johdossa peli etenee. Markku Hurmeelta todella pitkä vaihto, Hurme on aivan kypsä, hän lyö kiekon päätyyn ja on valmis menemään hetken huiliin. Brüglerin seikkailu on jälleen vaarallisen näköinen. TPS on lisännyt nyt vauhtia, Johannes Alanen ei saa kiekkoa haltuunsa, sen ottaa Mikael Kurki. Kurkea vastassa Sinisalo, joka on myöskin aivan loppu tämän pitkän vaihdon jälkeen. Jesse Saarinen kääntää Alaselle, Alanen keskialueella täysin vapaana. Alanen tulee viivan yli, hakee itselleen vetopaikan, mutta väliin kuitenkin Pasi Tuominen, Osala ja Alanen ovat nyt vastakkain kulmassa. Brüglerin torjunta on varma, kiekko sinne räpylän pohjalle ja peli poikki. TPS on saanut kuitenkin nyt painetta Bluesin päätyyn. Selkeästi lyödään kiekkoa päätyyn ja koitetaan yhdellä miehellä päästä heti sinne kiinni, mutta nyt on ongelma. Oli tuossa tietysti se Sinisalo ja Hurmeen kohdalla, että pitkät vaihdot, niin Hurme oli aivan yksin siellä, ei saanut apuja tavallaan, että se toisen miehen merkitys tavallaan tässä karvauspelissä korostuu, eli toisen pelaajan täytyy lukea, että tullaanko sinne kunnolla päälle vai kytätäänkö irtokiekkoa. Tommi Laine aloittamassa Viitaluomaa vastaan. Aho yrittää venyttää kiekkoon kiinni, onnistumatta kuitenkaan tässä. Halonen lähtee rohkeasti pakin paikalta vastaan Bluesin hyökkäykseen lähtöä. Sweat kurvailee omassa kulmassaan, näin Blues saa pitkästä aikaa TPS-alueella kiekon. Sweat vajaa 7 minuuttia jäljellä. Alanko tulee vastaan, hänet pelataan kuitenkin ulos tilanteesta. Kiekko Aholla, Aho eteenpäin Tommi Laineelle ja tilanne on paitsi. Kalpa Pelicans numeroissa 2-2. Jesse Saarinen maalin tekijänä. Maali on Saariselle tämän kauden 18. Maalitilaston kärjessä Janne Pesonen 29 maalilla. Ville Leino kakkosena 25 osumaa. Saipa Kärpät nyt 1-3. Erkin Juntti taaksepäin Kiprusoville. Santeri Heiskanen yrittää välttää tilanteessa jäähyä, onnistuu tekemään näin. Raute on jäänyt puolustajan paikalle. Ässät Ilves jo 1-5. Kurki. Huolimaton syöttö keskialueelle. Se menee Backmanille. Raute eteenpäin Teemu Laineelle. Ja Laine lähettää liikkeelle Erkin Juntin. Erkin Juntin mukana tilanteessa on Kiprusov. Erkin Juntti jää pakin paikalle. Nyt Kiprusov liukuu omalle tontilleen. Laine tökki jälleen tässä tilanteessa. Saa kaivetuksi kiekon itselleen. Ja Laine maalin takana. Kiprusov nousee mukaan. Syöttö tulee kuitenkin pimeästä kulmasta ja Kiprusov ei saa kiekkoa haltuunsa. Mikko Lehtonen ajaa Backmania takaa. Backmanin jättö Kiprusoville. Ässät Ilves 2-5. Numerot vaihtuvat Porissa nyt tiuhaan, mutta voittajasta ei liene enää. Siinä ottelussa epäselvyyttä. Hurmeen syöttö menee hiukan pitkäksi, Alanen joutuu kurottamaan ja hänen maalastaan kiekko katsomon puolelle. 5.38 jäljellä. Kyllähän tietysti Bluesin tehtävä tällä kohtaa on saada mahdollisimman rikkonaiseksi peliä, paljon katkoja ja sitä kautta, niin kun ettei saa
saa antaa Tepsille sitä niin kuin otetta, että ne vyöryttää koko ajan tänne päätyyn. Tavallaan Blues on sen otteen antanut, mutta se pelaa kuitenkin kurinalaista hyvää puolustuspelaamista. Juuri näin. Kalpa voittaa Pelikanssin jatkoajalla. Oho. Kiiskisen maalilla 3-2. Mikko Lehtonen pyörittää TPS-päädyssä, pyörittää samalla tärkeitä sekunteja pois, 5 minuuttia. Ja risat on vielä jäljellä, nyt on Stefan Ömanin vuoro, vetää omaa pikku showtaan. Pikku neppi maalille, Markku Hurme ottaa kiekon. Peli pannaan kuitenkin tämän tilanteen jälkeen pois siellä. Salako jälleen häkkilintuna. Siinä oli varmaan Rajamäellä vähän pelisilmääkin tässä näin, niin eka aika mojova blokki tuossa ja sitten ehkä pieni horjahdus tuohon maalia kohti, niin saadaan taas peli poikki ja aloitus tuolta noin ja kaverin tota noin, niin hyvä yritys katkeamaan sillä. Viitaluoma vie aloituksen, Alankoon jysäyttää päätyyn. Svet hakee kiekon, Svet urakoi kyllä TPS-puolustuksessa myöskin erittäin paljon. Näin kolmalla kiekko pysyy kuitenkin sinisillä. Viitaluoma saa kurotetuksi sen verran, että TPS ei pysty hyökkäysalueella kiekkoa pitämään. Viitaluoma hakee uuden vauhdin, syöttö Alangolle. Osalla keskellä kuitenkin täysin seisovilla jaloilla. Ja Blues lyhyillä vaihdoilla yrittää saada nyt kaikki energiat hyötykäyttöön. Näin lähtee Halosen lavasta kiekko aina Bluesin päätyyn. Pitkään tästä ei vihelletä. Kurki kovalla vauhdilla liikkeelle. Syöttö keskialueelle. Siellä on vaihto kuitenkin kesken. Näin Berg pelaa kiekon Kiprusoville. Ja Kiprusov hakee syöttöpaikkaa. Ahdasta kuitenkin on. Tässä tilanteessa on pakko pelata päätyyn. Kurki kovalla vauhdilla sinne. Erkki Juntin lavan yli. Kiekko tulee kulmaan. Raute käy hakemassa kiekon. Syöttö Erkki Juntille. Raute antaa kiekon mennä Erkki Juntille saakka. Tämä viivalla osuu sen verran, että kiekko tulee keskialueelle asti. TPS ei saa kunnon painetta tällä hetkellä. Tämä menee nyt Bluesin käsikirjoituksen mukaan. Aika kuluu koko ajan kotijoukkueen eduksi. 3:40 peliaikaa jäljellä. Jälleen lähtee kevyesti liikkeelle Lee Sweat. Syöttö Alaselle, jonka maalasta kiekko päätyy. Lajunen hätäinen ratkaisu nuorelta puolustajalta. Uusi mahdollisuus Lajuselle. Nyt menee jo omille. Mikko Lehtonen puolestaan ohjaa kiekon TPS päätyyn ja tästä tulee pitkä, kun vajaa 3,5 minuuttia on jäljellä. Se oli vähän Penalle, jossa 3:20 on peliaikaa jäljellä. Kiekko Osalalla. Osala joutuu ottamaan Matti Ahon taklauksen vastaan. Viitaluoma saa kiekon. Viitaluoman pyöräystä jälkeen harhasyöttö. Kiprusov haistaa tämän mainiosti. Brückler pudottaa kiekon peliin, mutta pilli soi jälleen aika hätäisesti. Tässäkin hyökkäyksessä niin huomaa niin kuin Osalla tavallaan nuori kaveri, niin pyytää tavallaan Viitaluomalta kiekkoa tuommoisessa vaiheessa. 3 minuuttia peliä jäljellä 2-1 johdetaan, niin siinä olisi vaan niin kuin pitänyt pelata Viitaluomankin maalia kohti, eikä kenenkään pyytää tuommoiseen tilanteeseen sitä kiekkoa, koska on erittäin hankala syöttö ja vaarallinen syöttö tässä vaiheessa peliä. Että silloin kun pelataan voitosta, niin noita täytyy pelata maalilla. Eman sulkee taitavasti Teemu Laineen tien päätyyn, jonne irtokiekko jää pyörimään. Ulbeckia vastassa Kiprusov. Erkki Juntti menee tähän ruuhkaan mukaan. Kiekko on kuitenkin Erkki Juntin selän takana. Hän ei itse sitä huomaa. Kiekon ottaa Kiprusov, syöttö Bärille. Viimeiset 3 minuuttia jo käynnissä ja Blues johtaa tätä ottelua sitkeästi. 2-1 numerot ja Blues on tehnyt molemmat maalinsa 5-3 vastaan. TPS on tehnyt ainoa maalinsa 5-4 vastaan. Tasakentällisin tarkkaa pelaamista puolin ja toisin. Kiprusov kävelyvauhdilla keskialueelle. Syöttötilaa ei ole. Blues tukkii keskialueen hyvin. Uusi yritys lähtee tästä, kun Berg lyö kiekon päätyyn. Erkki Juntti menee sinne ensimmäisenä. Siinä on 2 Bluesin pelaajaa kuitenkin varmistamassa, että Erkki Juntti pääsee pelaamaan kiekkoa maalille. Temulainen jää kyttämään maalin sivustalle. Ja kiekko tulee lopulta hänelle. Syöttö taaksepäin viivalle. Svetin kädet käyvät terävästi. Laukaus lähtee. Brückler koppaa kiekon alanurkasta varmasti. Svetin TPS:ssä maali on tyhjä. Tässä vaiheessa on 2 minuuttia peliaikaa jäljellä, Virta ottaa Salakin pois. Landboom häviää tämän aloituksen, Kuoppala ottaa kiekon. Kova niitti, josta rangaistusta ei kuitenkaan ole luvassa. Blues pääsee kiekkoon kiinni, Kiprusov nousee vastaan.
Nyt on Kuoppalalla kiekko. Kuoppala siirtää Pasi Tuomiselle. Tuominen yrittää tästä ratkaisua. Sitä ei ainakaan vielä tule. TPS lähtee omaan hyökkäykseensä. TPS maali siis tyhjänä. 1.40 peliaikaa jäljellä. Ja Blues johtaa 2-1. Bärikään ei pysty pelaamaan kiekkoa viivan yli hyökkäysalueelle. Öhman ei saa kiekkoa haltuunsa. Kiprusov. Nyt on keskialueella ukkoa todella paljon. Ja tästä ruuhkasta TPS pääsee yli, mutta ei kuitenkaan organisoidusti. Kolulta jalat alta. Öhman saa herkutella tyhjiin. Peli on 3-1 ja se on ratkennut. Kolu kaatuu ratkaisevassa paikassa. Keskialueella Stefan Öhman saa kiekon haltuunsa. Eikä Öhmanin tasoinen mies näistä erehdy. Ei erehdy. Ja ei saanut Tepsi semmoista vaihdetta päälle. Tuossa ei ollut oikein kunnon ajoitettuja päätyyheittoja. Ei päästy heti siihen kiekkoon kiinni. Ja oikeastaan sitten vielä Bluesin puolustus pääsi makaan tuolla niin alhaalla, että ne pääsi helposti niihin kiekkoihin ensimmäisenä. Ja ilman semmoista isompaa painetta. Tämä on Öhmanille 2 pinnan iltaa. 1-1 hänen saldonsa. 1-15 jää peliä vielä jäljelle ja pisteet ovat jäämässä tänne Espooseen. Hyvin. Tepsi kuitenkin pelaa ja tsemppaa, että ei sitä voi kieltää, että asenne ei ole loppunut missään vaiheessa. Ovat kovasti yrittäneet. Ja 7. peräkkäinen vierastappio joka tapauksessa on tulossa ja se jos mikä rassaa, vaikka rassaa. Edessä pikku huili onkin. On ja tietysti se asia, mikä tänäänkin on niin tullut esiin, on tuo jäähyjen määrä Tepsillä. Eli tuollaisella jäähyjen määrällä ei oikein vieraspeleissä voi kyllä millään pärjää. Viimeinen minuutti on käynnissä. Numerot ovat 3-1 Bluesille. Viimeisen maalin tekijänä siis Stefan Öhman ja näin Brygler ottaa varman päälle tämän tilanteen. 45 sekuntia on jäljellä. Ja TPS saa aloituksen Bluesin päätyyn, mutta se on varsin laiha lohtu. Blues nousee 85 pisteeseen. Se nousee Pelikanssin ohi kolmanneksi. Ja kaiken lisäksi, kun vertaillaan Bluesia ja Pelikanssia, Bluesilla on 3 ottelua rästissä. Tätä sarjataulukkoa on tällä hetkellä aika vaikea lukea, kun pelimäärät heittelevät 43-46. Siinä on sarjataulukon laatiot ollut oikein. Oikein vireessä. Jossain risteilyllä varmasti laadittu tääkin ohjelma. HPK:llahan on ollut koko kauden enemmän pelejä pelattuna kuin muilla. Ilmeisesti kiire lopettaa tämä kausi. Viimeisiä sekunteja huidotaan nyt tästä ottelusta pois. TPS:llä ei tässä ottelussa ole itse asiassa pelillisesti paljon hävettävää ollut, mutta mitään ei jää käteen. Se on juurikin näin ja oho, siellä tulee vielä aika kova pommi loppu. Siinä Alanko ja Järvinen. Kyllä, aika kova törmää. Törmäävät, kun 3 sekuntia on vielä aikaa jäljellä. Tässä tulee toi ihan puhdas taklaus, molemmilla kädet alhaalla, ei mitään hätää. Nuorta miestä siinä Alanko opettaa. Kyllä. Viimeinen aloitus tässä ottelussa. Tommi Laine ja Tomi Sallinen ovat aloitussa vastakkain. Vielä laukaus, jonka Salako ottaa ja turhautuneena lyö kiekon kulmaan. Blues ottaa tästä pinnat. Maalintekijät Mikkola 0-1, Viitaluoma 1-1, Rajamäki 2-1 ja Stefan Öhman viimeinen tyhjin. Hyvin Tepsi roikkuu mukana, tekee töitä paljon, mutta mun mielestä tää peli meni tuohon liialliseen jäähymäärään ja sitten niinku osa niistä jäähyistä, niinku Laineenkin jäähyjä, kun otetaan niinku ylivoimalla huitomisjäähyjä, niin semmosia täysin turhia tavallaan sen takia, että hermokontrolli pettää, niin niistä täytyisi niinku kasvaa joukkueena ja yksilötasollakin niinku Tepsin ero. Elikkä Virralta ripitystä tähti Sikermälle. Siinä nähtiin Erkki Rajamäen ratkaisu maali. Se jäi voittomaaliksi. Laukaukset Bluesille kuitenkin tässä erässä 9-3. Ja se kertoo kyllä sen, että Blues puolusti tämän kolmannen erän äärettömän kurinalaisesti kyllä. Ja hyvin. Ei Tepsi päässyt tuonne sisään sektoreille oikein. Ja sit ei ehkä oltu tarpeeksi niin kuin nöyriä Tepsissäkään lyömään sitä kiekkoa riittävästi maalille. Ja illan